Moikka kaikki ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden tulkinnan pariin. Mulle on lähiaikoina tullut taas sellainen fiilis, että haluan taas alkaa tekemään näitä videoita ja tänään sitten päätin jälleen nauhoittaa. Kysyin viestejä itselleni ja katsojilleni, eli otan niistä se, mikä sulle resonoi ja jätä loput. Tässä videon alussa näytän, kun jaan nämä kortit tähän tulkintaan, eli voit halutessasi katsoa sen tai sitten skipata suoraan tulkinnan alkuun. Laitan siitä aikaleiman videon kuvaukseen. Ja kiitos kaikille, jotka olette katsonut mun videoita ja laittanut niihin kommentteja. Ne tarkoittaa mulle tosi paljon. Mutta mennään nyt tähän tulkintaan. Kaiken kaikkiaan me tänään saatiin mun mielestä sellainen tosi kannustava viesti, joka kertoo siitä, että olet menossa oikeaan suuntaan. Jotain on alkamassa, tai olet jo aloittanut jotain esimerkiksi uran tai harrastuksen saralla. Sitä kertoo tää Lanttien S, joka oli ensimmäinen kortti. Sen jälkeen tuli Sauvojen 8, joka kertoo siitä, että asiat alkaa nyt tapahtua vauhdilla, ja voit myös saada jotain tietoja tai viestejä liittyen tähän sun alkaneeseen projektiin. Kolmantena korttina tuli The Chariot, eli sotavaunut, jotka tuo lisää liikettä, eli nyt ollaan menossa johonkin suuntaan. Ei olla jumissa, vaan liikutaan selvästi eteenpäin. Eläinorakkelikorteista tähän tuli pöllön energiaa, jossa luki, että näet asiat nyt selvästi. Ja myös flamingon energiaa, jossa sanotaan, että embrace the in-between, eli hyväksy välitilassa oleminen. Eli ollaan matkalla jonnekin, koita hyväksyä se ja nauttia siitä, että ei olla vielä maalissa, mutta ollaan vahvasti matkalla ja asiat ovat muotoutumassa ympärillä. Koita olla niin sanotusti hetkessä, ei ole kiire minnekään. Ja varsinkin kun kortit kertoo, että vauhdilla ollaan menossa nyt eteenpäin, niin sä voit vaan rentoutua ja nauttia matkasta. Sä oot ehkä vielä myös vähän toinen jalka siellä vanhassa elämässä ja toisella jalalla ollaan astumassa jo uuteen vaiheeseen. Pöllön kortti kertoo siitä, että sulla on viisautta nähdä, mitä pitää tehdä, ja että sä myös saat ympäristöstä oikeat viestit ja osaat ottaa ne vastaan. Tulet näkemään selvästi sun tilanteen. Sun intuitio ohjaa sua, eli luota siihen, kuuntele sun kehoa ja sellaista oloa sun vatsan pohjassa, että onko joku asia sua varten vai ei. Tämä kortti on myös aika sellaista miekkojen kuningattaren energiaa, jossa nähdään totuus asioista ja ei enää hyväksytä sellaista mitään hölynpölyä, mitä tulee ympäriltä. Ja jos susta tuntuu, että sä et saa näitä viestejä tai tietoa tulee liikaakin sun suuntaan, niin yritä maadoittua. Mene vaikka ulos ja hengittele rauhassa jossain puistossa istuskellen. Ja yritä rauhoittaa sun mieli. Jätä kännykän käyttöä vähemmälle. Päätä, että katsot sitä vaikka 2 kertaa päivässä tai kerran päivässä, että mitä sinne puhelimeen on tullut. Monilla meistä on sellaista riippuvuuttakin siihen älypuhelimeen ja niihin sovelluksiin. Ja sieltä tuleva informaatiotulva voi estää sitä, että sä kuulet kunnolla sitä sun omaa mieltä ja intuitiota. Eli saattaa olla hyvä rajoittaa sitä puhelimen käyttöä. Jostain syystä mulle tuli nyt sellainen olo, että toi piti kertoa. Ehkä se jollekin teistä kolahtaa. Sitten mä otin selventävät tarot-kortit noille 3 ensimmäiselle kortille. Ja mä otin ne tästä Everyday Witch-pakasta. Lanttien S:lle tuli Lanttien 7. Eli lisää Lanttien energiaa. Jotain, mikä on nyt alkamassa tai alkanut, tulee kasvamaan kukoistavaksi puutarhaksi, kunhan sä vaan hoidat sitä sinnikkyydellä ja lempeydellä. Eli se Lanttien S on se siemen, jonka sä oot istuttanut, ja siitä voi kasvaa hienoja juttuja, jos sä panostat siihen, mutta se voi viedä aikaa. Sun ei tarvitse siihen ryhtyä, mutta sä voit pohtia, onko se sellainen asia, mihin sä haluat lähteä, ja onko sulla aikaa ja energiaa sitten myös panostaa siihen. Tämä uusi alku voi olla esimerkiksi uusi työ, uusi ura, uusi harrastus tai joku uuden taidon opettelu. Sauvojen 8 tuli selventäviksi korteiksi kuppien 6 ja kuppien 8, eli maljojen energiaa tähän tulkintaan. Aika yllättäen tämä sauvojen 8 liittyy johonkin tunteisiin,
ehkä ihmissuhteisiinkin. Maljojen kuusi tarkoittaa sellaisia helliä tunteita, ehkä nostalgiaa jotain asiaa kohtaan, ystävällisyyttä, lahjojen antamista ja saamista. Tuleeko sun elämään nopeasti joku tällainen lempeä, ystävällinen ihminen? Toisaalta siellä on myös maljojen 8, joka tarkoittaa jonkun asian taakse jättämistä. Jostain lähdetään tai jostain päästetään irti. Onko se työ tai ihmissuhde? Joka tapauksessa, mitä nämä ovatkin, ne tapahtuvat vauhdikkaasti. Tässä tuntuu olevan vahvoja tunteita, ehkä jokin menneisyyden muisto tai sen käsittely, tai joku ihminen sun menneisyydestä saa sussa aikaiseksi jonkun oivalluksen, jonka ansiosta saat nyt valmis lähtemään ja liikkumaan eteenpäin. Sauvojen 8 voi olla myös kommunikaatiota ja viestinvaihtoa, niin ehkä sä saat joltain ihmiseltä sun menneisyydessä viestin ja se herättää jotain tunteita sussa. Tää voi olla eri ihmisille niin erilaisia tilanteita, että on vaikea saada tästä viestistä nyt tämän tarkemmin kiinni. Sotavaunuille tuli tarkentavaksi kortiksi upea maakikko tai taikuri, joka on mun pakan lempikortteja. Nämä molemmat ovat suuren arkanan kortteja, jotka voi kertoa elämän isoista tapahtumista tai vaiheista. Eli eteenpäin mennään, ja maakikko kertoo siitä, että sulla on kaikki avaimet siihen, että sä pystyt toteuttamaan nämä sun suunnitelmat. Oot tilanteessa, jossa sulla on sekä tahto että välineet toteuttaa sun päämäärät. Mieti, mitä sä haluat. Yritä selkeyttää se sun mieleen, koska sä voit saada sen. Se todennäköisesti vaatii työtä, mutta sä oot jo matkalla. Päätä suunta, mihin sä haluat noilla sun vaunuilla ajaa. Ja mä sanon tän niin kuin olisi helppoakin tehdä. Itselläkin olisi varmaan 5 eri suuntaa, johon voisi lähteä, asioita mitä tehdä. Mutta jotenkin niistä vaan pitää päättää, että mitä eniten haluaa, mikä tuntuu parhaalta siellä vatsan pohjassa. Ja pitää se sellaisena kiintopisteenä horisontissa. Rebecca Campbellin Work Your Light -orakkelipakasta tuli tähän niin kanssa sopiva kortti. Eli kortti, joka sanoo You are already doing it. Eli sä teet jo sitä, tai sä oot jo siellä. Eli vaikka susta tuntuisi, että sä oot ihan pihalla, niin sä oot kuitenkin päässyt jo alkuun, eli jatka vaan. Kyllä sä osaat. Tämä kortti kertoo siitä, että pitäisi lopettaa yliajattelu ja soupaaminen ja huoppaaminen ja selkeyttää omat ajatukset ja jatkaa eteenpäin. Hauskaa, miten nämä kaikki kortit nyt jotenkin kertoo tätä samaa tarinaa. Eli sä oot oikealla polulla, mutta ei pidä kiirehtiä, vaan sä oot just siinä, missä pitääkin. Niin kuin toi Flamingo-korttikin viestittiin, että hyväksy se paikka, missä sä olet ja koita nauttia sun nykyhetkestä. Mitä sä rakennat, se rakentuu ja mitä sä olet kasvattamassa, se kasvaa kyllä. Otin tähän myös muutamat charmit ja niistä saimme myös yhden pöllön, eli vahvistusta tolle pöllökortille. Yleensä kun joku asia näin toistuu, niin se on universumin tapa sanoa, että mä tarkoitin sitä, mitä mä sanoin. Eli sulla on viisautta nähdä asiat selkeästi. Sitten tuli myös yksi koira, tällainen mustavalkoisen terrierin näköinen koira. Ehkä se on merkityksellinen jollekin. Ehkä jollain tämä uusi alkava asia liittyy koiriin. Tai sitten koira voi olla viesti sellaisesta lojaaliudesta ja ystävyydestä, jota meidän elämään on tulossa. Näiden kuppikorttien kohdalle tuli ravun merkki ja sydämen muotoinen lukko ja avain. Ehkä jollain ravulla on avain sun sydämeen, tai ehkä sulla on avain jonkun ravun sydämeen. Sä voit olla rapu, tai sun tilanteeseen liittyy joku, jonka kartassa on ravun energiaa. Joka tapauksessa joku lukko aukeaa. Ehkä se on joku tunnelukko, joka saa sut näkeä jotkut asiat niin kuin ne on, ja lähtemään eteenpäin jostain tilanteesta. Näihin tunneasioihin liittyen halusin ottaa myös yhden Lovers Oracle-kortin, jos olisin saanut tähän tilanteeseen lisää selkeyttä, mutta sieltä tulikin ajankortti, jossa luki älä yritä liikaa, anna sille aikaa. Eli joku tilanne vaatii vähän lisää aikaa, älä yritä pakottaa mitään, se etenee kyllä aikanaan. Lisäksi näistä charmeista tuli tommonen tutti ja joulupukki. Tästä tutista tulee mieleen sellainen lapsuus ja nuoruus. Ehkä joltain lapsuuden ajan ystävältä tulee yhteydenottoa. Ehkä sun elämään on tulossa uusi lapsi. Tai ehkä sellaisesta lapsen mielisyydestä ja ilosta olisi nyt hyötyä. Eli ei pidä ottaa elämää niin vakavasti. Joulupukki keskellä heinäkuuta hieman myös nauratti. Tai mulle tuli tästä ensimmäisenä mieleen lahjat. Eli ehkä saat lahjan. Tai sitten tämä kertoo siitä, että sulla on lahjoja tehdä niitä asioita, mitä haluat. Kenties joulukuu voi olla merkityksellinen. Ehkä silloin tapahtuu jotain oleellista. Tai joku, mitä sä nyt aloitat, valmistuu jouluna. Lisäksi otin tällaisen itsehoitokortin. Sieltä tuli lukemisen kortti. Eli sulle voisi tehdä nyt hyvää lukea. Voit lukea jotain viihteellistä kirjallisuutta, esim. Rentoutuaksesi. Se tekisi hyvää. Tai sitten opiskella kirjoista jotain uutta asiaa, mikä voi auttaa sua edistämään tätä projektia, joka on nyt alkamassa. Tässä Tallueena viestit tältä erää. Kerro ihmeessä kommenteissa, jos tämä resonoi sulle. Ja mitä asioita nämä viestit sun elämässä voisi tarkoittaa.
Kiitokset ja nähdään taas seuraavassa videossa.